mitäs, sehän on hauskaa. 30 vuoden jälkeen tuli tämä palkinto ja ylläri pyllärinä. Ja onhan se sellainen kunnianosoitus meille artisteille. Kiva ylläri. No, aika hienoa, että osa suomalaisen kevyen musiikin ja huumorimusiikin ja rockmusiikin historia ja ennen kaikkea punkmusiikin historiaa saadaan tämmöinen piste, että tehdään tämmöinen musikaali kaikille kansalle ja kerrotaan mitä on tapahtunut ja minkälaisia fiiliksiä on ollut joskus. Onhan toi yllättävää porukkaa, että siellä voi sattua, siellä on vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Mä oon alueelta kotoisin ja tietysti elänyt sen sliippareiden kulta-ajan, että kuka mitä hä? Puolet Lahden miesväestöstä on ollut jossain vaiheessa joko sliippareita, roudareita tai soittanut siinä bändissä tai ainakin väittää soittaneensa siinä, niin sitten tutustui näihin tyyppeihin, se rupesi aukeamaan ihan eri tavalla. Niin sitten pitää muistaa, että se aika silloin oli, että silloin oli todellakin, niin oli kaksi kanavaa radiossa ja Neuvostoliitosta ei saanut sanoa mitään pahaa. Että siinä oli myös tämmöinen yhteiskunnallinen aspekti, että vaikka tuolla nyt niin kuin mennään noin, heitellään tamponeita teräsmieheksi pukeutuneena yleisölle niin, ja Terylini tissejä ja kaikilla siellä, niin siinä oli myös ihan tämmöinen yhteiskunnallinen homma, että kyllä se rokkasi niin Suomea silloin, ja mä väitän, että sillä oli iso tekijä siihen, miten tästä Neuvosto-Suomesta päästiin. Mitä tuosta on niin kuin saatu irti koska siinä on niin kuin todella niin kuin aihetta on kyllä, että siitä saa tosi paljon. Ihan erikoista touhua, todella erikoista touhua. Toivoisin, että tietysti kaikki tulisi fiilistelemään, me vanhat lahtelaiset tänne niin kuin fiilistelemään noita aikoja, koska niihin liittyy niin hillittömiä muistoja. Mä luulen, että tämä musikaali tulee vetomaan ensisijassa lahtelaisiin ja sellaisiin, mitkä ovat sydämeltään lahtelaisia. Se on kauhea kohtalo ihmiselle. Mikä sä unossa meteliä piti, mitähän? Oliko